Terve ja tervetuloa mun kanavalle. Tänään mä kuvaan tän esittäytymisvideon tällä mun toisella käyttäjällä, joten aloitetaan. Elikkäs tää käyttäjä on pääosin luotu tehujen tekemiseen, koska mulla on hirveä hinku päästä koko ajan tekemään tehuja ja tehujen tekeminen on tosi kivaa, joten sen takia mä tykkään tehdä näitä tehuja, mutta mun toisella käyttäjällä ei oo oikein mitään tehuja, niin sen takia mä en tee sillä käyttäjällä mitään tehuja tai mitään, et mä harvemmin teen sillä käyttäjällä mitään, et jos mä teen, niin mä teen niitä raseja, kautta koulutan, tai sitten champpaan tai hengailen kavereiden kautta. Vähän semmonen niinku tehukäyttäjä, tällähän mun käyttäjä mulla ei oo yhtään kavereita edes tai mitään, niin joo. Ja siis tän käyttäjän nimi on Hedwig Greendew, a.k.a. Hedi. Ja siis tällä käyttäjällä mä asustelen Carrot Covella, elikkäs niin kuin Sesellä. Ja tän kotitalli on siis täällä Eteläkaviossa, koska mä itse tykkään tästä paikasta ihan super paljon. Ja tää on mun mielestä tosi nätti paikka, mutta mun oikealla käyttäjällä mä en oo jaksanut tehdä niitä tehuja tai niitä ihmeen tehtäviä tai niitä asioita siitä opastaulukosta tai siitä ihmeen taulukosta, niin sitten tällä käyttäjällä on jotenkin kivaa ja sitten sillä toisella käyttäjällä se on eri paikassa, niin molemmat on vähän semmosia erilaisia silleen. Elikkäs joo, mä tulin nyt Mooriin ja siis mun on pakko kertoa, elikkäs se mun toinen käyttäjä, mä oon laittanut sen englanniksi, koska sillä ei oo tehuja tai mitään, tai sit jos on, niin mä tiedän etukäteen, että mä menen tekemään niitä, niin sit mä pistän ihan suomeksi. Ja tää käyttäjä on edelleen suomeksi, koska täällä mä teen niitä tehuja, ja mä oon tosi huono englannissa, joten sen takia se on sit vähän niinku huono pistää sitä käyttäjää englanniksi. Tai niinku tätä käyttäjää tarkoitan englanniksi. Mut mä ehkä saan jopa pistää, koska mä oon niin huono englannissa, että sit mä voisin oppiikin siitä jotain. Elikkäs tällä käyttäjällä on kuukauden Star Readeri, mutta mä oon tosi kauan nyt, mä oon tässä nyt jonkin aikaa miettinyt, että mä voisin rupea niinku ostaa tälle joko joka kuukausi Star Readerin tai sitten semmosen lifetimein, koska mä voisin sitten tehdä silleen, että jos mä pelaan sillä toisella käyttäjällä vaan, niin sit mä kuitenkin saisin täällä kerättyä Star Coinsia samalla, että sit mulla olisi tällä varaa shoppailla, tehdä vaikka joku pieni shopping spree, että mä käyttäis sit niitä rahoja tai tekis mitään tehuja välttämättä tai mitään tällaista. Niistä tälle säästyisi rahaa. Tai kyllä mä varmaan tehuja tekisin, mutta en käyttä Star Coinsia. Niin mitä mieltä te ootte? Mun mielestä se olisi varmaan ihan superkivaa. Ja mä voisin niinku sitten hyödyntää niinku niitä Star Coinsia johonkin sitten jollain videon. Jos jonkun videon kerran, niin ui vitsi, mä menin ihan väärään suuntaan. Mut siis niin, mitä mieltä te ootte, koska mä itse tykkään tästä ideasta, mutta mä en tiedä mikä on teidän mielipide tästä. Tiettekst, musta tuntuu, että mä tuun masentua ihan oikeesti jossain vaiheessa. Tää koulu on tosi masentavaa, niin kuin jos on jotain oikeesti 9-4 päiviä. Joo, ne on saman pituisia kuin 8-3, mutta 8-3 kuulostaa vielä hyvältä, mutta niin 9-4 ei oo enää oikeesti mikään niin kuin kivan kuulonenkaan asia. Niin mulla oikeesti saattaa jopa tulla jotain pieniä viikon taukoja, koska siis oikeesti koulu rupeaa käymään tosi paljon mua niinku päälle, vaikka tää on mun yksi harrastuksista ja mä haluaisin vaan niinku soittaa jonnekin ja sanoa, että mä en pysty enää käydä koulua, mutta sit mä en pääsis ammattiin enkä tienais rahaa enkä vois ostaa ikinä enää Star Coinsia tai mitään. Joo, mä en pelkästään kyllä ajattele tätä peliä, että ihan siinä mielessä sanon tän, mutta niin, kun koulu oikeesti alkaa käydä vähän raskaaksi mulle, siis mulla alkaa niinku ajatuskyky ja mielenterveys herpaantumaan, kun on niin pitkät koulupäivät oikeesti. Siis musta tää on oikeesti vähän niin kuin tyhmää, että meidät pakotetaan menee kouluun ja sit ole siellä niinku ihan vitun pitkään. Ja me syödään siellä jotain ravintorikasta ruokaa, mistä kukaan ei edes niinku tykkää.
ja kaikkea. Mun mielestä, koska me joudutaan olla siellä niin kauan, me voitais itse ainakin päättää, että minkälaiset säännöt meillä on, tai niinku, että me saatais olla just jotain puhelimilla tai jotain koulussa. Ja sitten meillä saisi olla semmoista ruokaa koulussa, kun me halutaan eikä mitään niin ravintorikasta. Siis nämä ihmiset, jotka nämä ruokalistat keksii tai niin nehän siis tekee vaan terveellisiä niin kuin, ruokia. Koska no, mun äiti on ammatissa, josta se niin kuin, tietää vähän näistä asioista, niin joo, siksi mä tiedän tämän. Mut siis mä en tarkoita mitenkään pahalla kaikille teille, joillekin ykkösluokkalaisille tai joillekin alakoululaisille, joilla ei välttämättä edes ole vielä niin raskaat päivät, mutta tälleen 7-luokkalainen saatosikin alkaa olla vähän jo silleen extreme, jos pitää koko ajan, tai niin kuin, pitää koko ajan vaan opiskella, että niin kuin, musta välillä jopa tuntuu, että me opettajat on vaan silleen, joo, teidän pitää tehdä töitä, ja teidän pitäisi päästä hyvään ammattiin ja kaikkea, että niin kuin meillä ei olisi missään nimessä saisi vaan mitään harrastuksia ja vapaa-aika menisi vaan opiskeluun. Ainakin mulle vapaa-aika, harrastukset, kaverit, kaikki on niin tärkeitä, että mä voisin vaikka edes lopettaa koulun, jos mä voisin. Mutta kyllä mä nyt käyn siellä koulussa, koska se on kivaa, mutta silti tiedätte kyllä, että se ei ole mitään unelmaa niin kuin tiedättekö, käydä koulua välillä, mutta kyllä musta on ihan kiva. Meillä on kuitenkin tosi kiva luokka ja mun kavereitten kanssa on tosi kiva käydä koulua, enkä vaihtaisi oikeasti sitä niin kuin mihinkään. Ja silleen. Mutta siis joo, anteeksi, että tästä tuli näin tällainen höpöttelymainen video. Vaikka se oli jo viime videossa se mun höpöttelyvideo, niin silti mä nyt tässä aika paljon puhuin, vaikka mun piti tehdä tästä vaan tällainen hieno, mikä tän nimi on, esittäytymisvideo part 2, mutta toivottavasti se ei haittaa. Ja jos te haluatte vielä tietää jotain tästä käyttäjästä, niin voin tehdä semmosen Q&A:n, että voitte laittaa mulle tästä käyttäjästä tai mun oikeasta käyttäjästä kysymyksiä, niin mä vastaan sitten niin jollain videolla vaikka. Mutta joo. Anteeksi vielä kaikille, jotka ei odottanut tätä mun rageemissessiota tästä koulusta. Mutta jos sä katsoit sen niin kokonaan, niin mä oon tosi kiitollinen sulle ja sä ansaitset tästä hyvitystä. Ja arvaa millä sä saat sitä tykkäämällä mun videosta. Anteeksi, mun kamera heilahti. Mä en jaksa enää ottaa alusta. Mä oon 4 kertaa yrittänyt kuvata tätä alusta. Joo, mä oon hirveän laiska ihminen. Mutta joo, kiitos kun katsoit. Pistä nyt jo pistestä peukkua pystyyn, jos tykkäsit, ja tilaa mun kanavaa. Mutta joo, nähdään sit varmaan vähän paremmin ensi videossa. Heippa!